Excelin perusteet. Ohjeet videon katseluun. Avaa Excel-työkirja itsellesi ja tee samat vaiheet kuin videossakin. Näin toimimalla opit perusteet Excelistä. Olen avannut tyhjän työkirjan ja käytän tässä ohjeessa siis Excel-ohjelmistoa. Kuten muissakin Office-ohjelmissa, ohjelman ylälaidassa on nähtävillä erilaisia välilehtiä, joita painamalla saa näkyviin lisää toimintoja. Monet perustoiminnot kuitenkin löytyvät tätä aloitusvälilehdeltä. Ja jos jokin asetus joskus on hieman hukassa, niin kätevä hakupalkki löytyy täältä suurennuslasin kohdalta. Ja yksi Excel-työkirja jakautuu tämmöisiin taulukoihin, joita voi tietysti lisätä vaikka kuinka paljon lisää. Jokaisessa taulukossa on lukematon määrä soluja. Esimerkiksi tämä solu tässä niin olisi P3, tämä olisi F5. Eli jokaisella solulla on oma koordinaattinsa. Ja perustermit, jotka tietysti tulee tuntea, ovat rivi ja sarake. Nämä ovat rivejä, siis vaakasuuntaiset rivit. Sitten pystyrivejä kutsutaan sarakkeiksi. On hyvä ymmärtää sarakkeen ja rivin ero. Ja englanniksihan solu on cell, mistä todennäköisesti Excelin nimi muutenkin on väännetty. Ja ikiaikainen kysymyshän on, että kuinka monta riviä täällä oikein Excelissä on. No, paljastan nyt tässä heti kärkeen Pro-tason pikanäppäimen, nimittäin kun painat Control ja nuolinäppäintä alas, niin pääset viimeiselle riville. Todetaan, että rivejä on yli 1 000 000. Takaisin pääset Control ja nuolinäppäin ylös. Vastaavasti voit käydä sarakkeiden oikeassa laidassa painamalla Control ja nuolinäppäin oikealle. Voidaan varmasti turvallisesti todeta, että temmellyskenttää on riittävästi. Mihin tahansa soluun voit kirjoittaa, laittaa numeroita tai kenties kaavoja. Kirjoita esimerkiksi, tähän voi kirjoittaa piste, solun P2. Ja huomaa, että en tuplaklikannut enkä mitään muutakaan tehnyt tuohon soluun. Menin vain solun kohdalle ja rupesin kirjoittamaan. Tämä ominaisuus voi aluksi herättää hieman ihmetystä, sillä jos menet tähän soluun näin ja rupeat uudestaan kirjoittamaan, niin kaikki häviää kirjoittamasi alta. No tietysti ongelma on helposti korjattavissa painamalla Ctrl-Z pikanäppäin yhdistelmää, jolloin kumotaan edellinen toiminto. Jos haluat muokata jo kirjoitettua tekstiä tai kaavaa kenties, niin tuplaklikkaamalla ruutua pääset muokkaamaan tekstiä. Mutta tässä on käynyt sillä tavalla, että tekstiä on niin pitkästi, että se ei mahdu yhteen soluun. Ongelma ei ole kuitenkaan mahdoton korjata, sillä jokaisen sarakkeen leveyttä voi säätää raahaamalla sarakkeiden välisestä viivasta. Voit harjoitella leventämällä eri sarakkeita. Joskus jos näet risuaita merkintöjä joissakin soluissa, niin se on Excelin tapa kertoa siitä, että informaatio ei mahdu yhteen soluun. Silloin tarvittava informaatio saada näkyviin leventämällä saraketta. Myös rivien korkeutta voi muuttaa.
Voit muokata tekstiä Wordista tutuilla työkaluilla, lihavointi, kursivointi, alleviivaus, fontin väri. Kaikki nämä toimivat täsmälleen samalla tavalla kuin tekstinkäsittelyohjelmissa. Voit myös valita täyttövärin soluihin. Kokeile erilaisia. Voit myös valita isompia alueita, mitkä värjät kaikki samalla kerralla. Tärkeä valikko tässä äsken nähtyjen välissä on tämä reunaviivat valikko. Jos valitsen täältä vaikkapa, että leveä ulkoreuna värjää se solun ympärykset leveällä reunaviivalla, aivan kuten äsken käskimmekin Excelin tehdä. Samalla tavalla, jos valitsemme isomman alueen hiirellä, painamme uudestaan leveää ulkoreuna-nappia, niin ulkoreuna tulee silloin vain valitun alueen ulkorajoille. Erilaisilla reunaviivoilla ja värjäyksillä ei kuitenkaan ole mitään toiminnallisuutta työkirjoissa. Ne vain havainnollistavat työkirjoja. Niitä on kuitenkin hyvä opetella käyttää. Hyvin näppärä toiminto täällä on tuonne piirrereuna. Tähän ilmestyy tämmöinen kynä, millä voit napsutella haluamasi reunaviivat. Pitämällä kynää pohjassa saat piirrettyä reunaviivan myös isommille alueille. Samassa valikossa on myös poista reunatyökalu, millä voit poistaa jo tehtyjä reunoja. Pitämällä hiiren nappia pohjassa voit poistaa isommiltakin alueilta reunaviivat. Luo itsellesi nyt uusi taulukko ja nimeä se. Luo itsellesi uusi taulukko painamalla plus-painiketta Excelin alaosassa. Tuplaklikkaamalla nimen kohdalta voit nimetä sen uudestaan. Anna sille nimeksi kasvot. Hyväksy nimen anto Enter-näppäimellä. Tee seuraavaksi mahdollisimman hauskan näköinen kasvokuva, käyttäen pelkästään Excelin reunaviiva- ja täyttöväritoimintoja. No niin, naamasta tuli oikein hieno. Seuraavaksi poistan omasta työkirjastani turhat taulukot kuvan mukaisesti. Painan siis hiiren oikealla napilla taulukon kohdalle ja avatusta valikosta painan poista. Lisään uuden taulukon, jonka nimeän listoja nimellä. Harjoittelemme seuraavaksi tekemään esimerkiksi viikonpäivistä listoja helposti käyttämällä Excelin täyttökahvatoimintoa. Kirjoitetaan vaikkapa maanantai soluun P3, venytetään hieman P-saraketta, jotta teksti mahtuu sinne täydellisesti. Valitse hiirellä solu. Vie hiiri solun oikean alakulmaan, jolloin osoite muuttuu kuvan mukaiseksi. Tällöin painan vasen hiirennappi pohjaan ja vedä alaspäin. Näin. Mitä tapahtui? Excel tekee sinulle listan viikonpäivistä. Eli tuo äsken tehty temppu tehtiin täyttökahvatoiminnolla. Kokeillaanpa toimiiko se myös kuukausilla. Näyttäisi toimivan. Voit myös kokeilla tehdä lukusarjoja
Jos tehdään vaikka 1-30 luvut tähän allekkain, aloitan kirjoittamalla 1 ja 2, valitsen 2 solua ja oikealla alarennossa on jälleen tämä täyttökahvan paikka, mistä vedän. Näin, vähän tuli liikaakin. Vastaavasti voit tehdä listoja esimerkiksi 2 välein tai vaikka 10 väleinkin. Excel osaa jatkaa antamillesi arvoilla, riippumatta luvuista. Noin. Tärkeä juttu Excelissä on solujen tyypin muuttaminen. Entä jos minä haluaisinkin vaikka muuttaa kaikki nämä äsken tehdyt lukuarvot tänne vaikkapa euroiksi? No sehän on helppoa. Valitsen vain kaikki luvut, painan hiiren oikealla napilla tässä päällä ja täällä on tällainen kohta kuin muotoile solut. Painan siitä. Ja valitsen täältä, että tämän solujen tyyppi on valuutta. Ja minä haluan niistä euroja ja 2 desimaalin tarkkuus on oikein hyvä. Kaikki kunnossa ja painan OK. Kaikki luvut muuttuivat nyt euroasetteluun. Voimme toistaa samaan muillekin tekemillemme luvuille. Näin. Opi siis 2 asiaa tässä samaan aikaan. Täyttökahvan käyttöä sekä solujen tyypin muuttamista. Solujen tyyppejä on paljon muitakin. Voimme käydä vilkaisemassa, mitä kaikkia vaihtoehtoja tällä onkaan. Luku, päivämäärä, aika, prosentti, murtoluku ja niin edelleen. Näitä useimpia tarvitaan, kun Excel on päivittäisessä käytössä. Tee uusi taulukko ja nimeä se nimellä laskentataulukko. Opettelemme seuraavaksi muodostamaan yksinkertaisen laskentataulukon ja syöttämään yksinkertaisia kaavoja. Tehdään kuvitteellinen esimerkki. Bussimatkoihin kuluneet rahat. Tehdään Excelin täyttökahvatoiminnolla viikon päivistä lista. Seuraavan sarakkeeseen laitetaan bussimatkojen lukumäärä. Voit keksiä luvut omasta päästä, sitä voit käyttää samoja kuin itse tässä. Seuraavan sarakkeeseen laitamme bussimatkojen kappalehinnat. Jälleen kerran voit keksiä hintoja omasta päästäsi. Oletamme siis, että päivän sisällä bussimatkat ovat olleet samanhintaisia. Muokataan vielä kappalehinnat euroiksi. Noin. Lisätään vielä yhteensä sarake. Tähän sarakkeeseen lasketaan kunkin päivän kokonaiskustannus matkojen osalta. Excel-ohjelmistossa kaavan kirjoittaminen aloitetaan aina on yhtä kuin merkille. Eli kun kirjoitatte on yhtä kuin, se kertoo Excelille, että alat tekemään jotakin
funktiota tähän. Ja me nyt haluamme tehdä sillä tavalla, että kerrotaan tämä solu tällä solulla, eli napsastaan tämä D5-solua, painetaan kertomerkkiä ja sitten hiirellä valitaan tämä solu. Ja lopuksi painamme Enter-näppäintä, niin Excel osaa laskea tulon helposti. Eli 3 × 4 euroa on 12 euroa. Sama homma tietysti toistuu seuraavassa kohdassa tiistaissa. On yhtä kuin tämä solu kertaa tämä solu. Näin. Mutta entä jos täydennettäviä rivejä olisikin vaikkapa 100 000, silloin ei varmaan jaksaisi jokaista kaavaa erikseen kirjoittaa tähän, vaan silloin tietysti käytetään täyttökaavatoimintaa. Ja kyllä se helpottaa, vaikka rivejä onkin vain 7, niin riittää aina, että yhden kerran kaavan kirjoittaa. Täyttökaavalla vetämällä kaava kopioituu loogisesti jokaiseen haluttuun sarakkeen kohtaan. Kaavariviä tarkkaavalla voit huomata, että viittaukset vaihtuvat oikein joka riville. Näin. Lisätään seuraavaksi tähän meidän hienoon taulukkoomme summa- ja keskiarvofunktioita. Lisätään ensin summafunktio. Eli jos haluamme tietää kuinka monta bussimatkaa yhteensä tehtiin viikon aikana, niin haluamme laskea nämä yhteen. Voisit toki tehdä tällä tavalla, että on yhtä kuin tämä solu plus tämä solu plus tämä solu. Mikä tietysti toimii pienillä solumäärillä, mutta entäs jos taas olisi ne 100 000 solua, niin kyllä todennäköisesti itku pääsisi. Tehkäämme siis helpommin ja kutsutaan funktiota summa-apuun, eli on yhtä kuin ja summa ja sulku auki. Ja sitten vaan hiiren vasenta nappia pohjassa pitämällä maalaa ne solut, joiden summan haluat laskea. Ja sulku kiinni. Ja paina Enteriä. Noin. Ja saatiin, että 21 bussimatkaa on yhteensä suoritettu viikon aikana. Äsken huomasimme, että täyttökahvatyökalu toimii varsin hienosti ylös-alas suunnassa. Periaate on sama myös vaakasuunnassa. Näin. Ja koska bussimatkojen kappalehintojen summalla ei oikein ole loogista tarkoitusta, niin minäpä poistan sen tästä nyt delete-näppäimellä kokonaan. Ja yhteisessä solussa, rahasummien yhteisessä solussa oleva summa pitää myöskin muotoilla sitten euroiksi. Noin. Samalla tavalla voit laskea keskiarvot. On yhtä kuin ja keskiarvo. Sulku auki. Ja hiirellä taas valitset ne solut, joista haluat keskiarvon laskea. Sulku kiinni ja Enter-näppäintä. Ja keskimäärin 3 matkaa on per päivä tehty. Jälleen kerran täyttökahvatyökalulla voimme hiissata kaavat muillekin sarakkeille. Keskiarvot ovat tietenkin tässä tarpeettoman tarkkoja ja voisimme hieman käydä muokkaamassa. Muotoilen nämä 2 solua valuutaksi ja 2 desimaalin tarkkuudelle. Summan ja keskiarvon laskemiseen löytyy myös pikapainikkeita. Aloitusvälilehdeltä löytyy summapainike. Kokeillaanpa huijuksi painaa nyt tätä summapainiketta. Eli Excel nyt ennustaa, että haluaisin laskea näistä 2 solusta summan. Valintaa voi kuitenkin laajentaa.
vaikkapa kaikkiin. Otetaan nyt samat kuin tuossa äskenkin. Vastaus on tietysti sama. Periaatteessa on makuasia, että käytätkö tätä pikapainiketta vai kirjoitatko kaavan käsiin. Tulos on kuitenkin sama joka tapauksessa. Voit vielä lopuksi hieman koristella tätä hienoa taulukkaasi. Itse laitan vielä tänne reunaviivat. Noin. Oleelliset asiat näkyvät nyt taulukosta paremmin näiden pikkukorostusten ansiosta. Lisätään uusi taulukko. Anna sille nimeksi lipputulot. Muodostetaan taas itsellemme aineisto. Tehdään tänne helposti 1 vuoden kuukaudet. Täyttökahvalla vetämällä. Annetaan sarakkeelle D-otsikoksi aikuisten liput. E-sarakkeelle laitamme lasten liput. Muodostetaan nyt aineisto itsellemme käyttäen Excelin satunnaislukufunktiota. Kirjoita ensin on yhtä kuin ja ryhdy kirjoittamaan SAT ja niin edelleen. Excel ehdottaa meille funktioita. Valitaan tuplaklikkaamalla tätä satunnaislukupisteen väliltä. Ensin Excel haluaa saada alarajan. Laitetaan siihen 100 lippua. Ja sitten pitää laittaa puolipiste, eli shift ja pilkku. Ja puolipisteelläkin annetaan satunnaislukufunktiolle yläraja. Laitetaan 300 ja sulku kiinni. Eli suomeksi sanottuna tämä funktio arpoo meille sattuavaraisesti lukuarvoja väliltä 100-300. Nyt kun painan Enter-näppäintä, niin minulla tuli 172. Sinulla tuli todennäköisesti jokin muu arvo väliltä 100-300. Kopioidaan täyttökahvatoiminnolla lippujen määrät muillekin kuukausille. Voisit toki vetää tällä perinteisellä tavalla, mutta esitän tässä nyt nopeamman keinon, nimittäin tuplaklikkaamalla täyttökahvakohtaa. Saat tehtyä juuri saman asian. Säästät taas muutaman ylimääräisen sekunnin tässä. Arvotaan samalla tavalla myös lasten lippujen määrä. Kopioin täyttökahvatoiminnolla myös lapsille omat lippumäärät. Seuraavaksi laitetaan erilliset kohdat tänne, missä määrätään lippujen hinnan. Selvyyden vuoksi värjään nämä täyttövärille ja vielä laitan reunaviivat näkyviin. Noin. Ja keksitään saman tien tähän lipuilleetkin hinnat. Laitetaan aikuisten lipuhinnaksi 15 € ja lasten lipuhinnaksi vaikkapa 10. Muotoillaan vielä nuo solut valuutaksi. Huomatkaa, että en käyttänyt hiiren oikeaa nappia tässä, vaan käytin pika-asettelua täältä aloitusvälilehdeltä. Lisätään sarake F meidän taulukkoon, jossa on lipputulot sitten yhteensä.
Mutta ennen kuin tehdään mitään muuta, niin huomataan, että hieman ahtaaltahan tämä näyttää tämä meidän asettelu tässä. Siirretäänpä koko höskää hieman alaspäin. Ja valitse ensin koko tietoalue. Vie hiiri jonnekin reunalle ja huomaat, että hiiren osoittin muodostaa tuommoisen nelipäisen nuolen. Tällöin voit siirtää koko tietoaluetta luontevasti eri paikkaan. Tehdäänpä samaa näille lippuhinnoillekin. Niin saadaan vähän enemmän tilaa tähän. Ja ruvetaan seuraavaksi määrittämään, paljonko meidän lipputulot ovat kunakin kuukautena. Aloitamme kaavan kirjoittamisen. On yhtä kuin merkillä. Eli kokonaislipputulothan saadaan siten, että aikuisten liput kerrotaan aikuisten lipun hinnalla plus lasten liput. Myytyjen lastenlippujen määrä kerrotaan lastenlipun yksittäishinnalla. Painamme Enter-näppäintä. Hinnaksi tuli vähän päälle 5000 euroa. Kaikki hyvin siis tähän asti, mutta entäs jos haluaisimmekin kopioida täyttökauppa-toiminnolla muidenkin kuukausien lipputulot näkyviin. Nyt ei näytäkään enää kovin hyvältä. Huomaatte kaavarivillä, että viittaukset alkavat mennä pieleen. Esimerkiksi kesäkuun lipputulot, aikuisten lipun hinta jotakin solusta K8 jo. Eli tuosta. Ja tämähän on arvoltaan 0. Samaten lastenlipun hinta ottaisi tuosta kohdasta tuossa välissä, siis kesäkuussa. Joten kaava ei nyt toimi. Ongelma seuraa siitä, että tässä vaiheessa käytämme suhteellista viittausta Excelissä, niin aina kun siirrymme rivillä alaspäin täällä kuukausien mennessä eteenpäin, myöskin täällä Excelin kaava ottaa aina riviä alempaa sen tiedon, kun kuukaudet edistyvät. Tämä ongelma voidaan välttää sillä, että käytetään niin kutsuttua suoraa viittausta. Eli kerrotaan Excelille, että otetaan aina lippujen hinnat näistä paikoista. Ja katsotaan, miten se tapahtuu. Poistan aikaisemmat lipputulokaavani Ctrl-Z-painikkeella. Aloitetaan nyt kaavan kirjoittaminen. On yhtä kuin merkki tutusti alkuun ja sitten aikuisten lipput kertaa aikuisten lipun hinta. Ja nyt painetaankin vielä lisäksi F4-näppäintä näppäimistöstä, jolloin tulevat dollarin kuvat näkyviin. Tämä lukitsee tämän solun sekä pysty- että vaakasuunnassa. Se kertoo siis Excel, että ota tämä tieto aina tästä solusta, riippumatta siitä, että missä tämä kaava sitten lopulta esiintyykään. Sama homma lastenliput kertaa lastenlipuhinta ja F4, jolloin lukitsemme soluviittauksen. Ja nyt painamme Enter-näppäintä, vahvistamme kaavan kirjoittamisen ja nyt voimme vetäistä kaavan myös muihin alla oleviin soluihin, jolloin viittaukset pysyvät oikein. Kun tarkkailet täällä kaavarivillä tämän kaavan viittauksia, pysyvät lippuun hinta solut aina oikeina. Noin. Jos näppäimistössäsi ei jostain syystä ole F4-näppäintä, voit korvata tämän kirjoittamalla dollarin merkit tähän manuaalisesti. Joku saattoi ihmetellä, että minkä takia emme kertoneet aikuisten lippujen määrää, vaan yksinkertaisesti 15, ja olisimme lisänneet siihen lastenlippujen määrän kertaa 10. Silläkin tavalla toki olisimme päässeet oikeaan tulokseen, mutta entäpä jos lipun hinnat olisivatkin muuttuneet?
joutuisit kirjoittamaan kaikki kaavat uudestaan. Nyt jos lipun hinta muuttuu, korotetaan vaikka molempia lipun hintoja 5 euroa, niin saat välittömästi uudet lipputulot joka kuukaudelta. Tämä nopeuttaa huomattavasti tämän kaavion käyttöä, kun käytät asianmukaisia kaavoja. Lisätään vielä seuraavaksi taulukkoomme summarivi. Näin. Huomasitte, että äsken tuli tuo risuaita ilmiö tässä näkyville, eli summa ei mahtunut tuohon sarakkeeseen, niin Excel näytti risuaitaa. Korjasin tilanteen venyttämällä keisaraketta isommaksi. Lasketaan seuraavaksi lipputulojen suhteellinen osuus kuukausittain koko vuoden myynnistä harjoitustehtävänä. Voit nyt pysäyttää videon ja yrittää itse tehdä tähän prosentit kultakin kuukaudelta. Tarvitset tietenkin tähän tehtävään tätä yhteensä solua täältä. Mutta tämä homma hoituu siten, että painamme tietenkin on yhtä kuin merkkiä ensin ja jaamme tämän solun tällä solulla. Ja nyt taas huomaamme, koska se ei ole samalla rivillä tämä meidän jakaja tässä, niin on pakko käyttää lukittua solua, eli suoraa viittausta. Vahvistamme kaavan kirjoittamisen Enter-näppäimellä ja kopioimme kaavan kaikille riveille. Nämähän eivät vielä näytä lainkaan prosenteilta. Muokataan solujen tietotyyppi prosenteiksi ja laitetaanpa 1 desimaalin tarkkuuteen, niin tulee hieman siistimpi. Ja laitaanpa tähänkin vielä summa. Nyt automaattinen summa luuli, että halusin vaakatasosta laskea nämä summat, vaan emmehän me niin tee, vaan nämähän ne piti laskea. Tulee 100% niin kuin pitikin. Harjoitetaan seuraavaksi suorattamista ja taulukointia. Tätä varten luodaan taas uusi taulukko. Nimetään se osuvasti suoratus ja taulukointi nimellä. Ja aineisto siihen otetaan täältä lipputulotaulukosta, eli kopioidaan koko tietoalue. Valitse ensin koko tietoalue, sitten paina oikealla napilla ja kopioi. Mene takaisin suoratus- ja taulukkoon. Sitten oikealla napilla tehdään liittäminen siten, että otetaan vain pelkät arvot. Huomaat, että täällä on muitakin vaihtoehtoja, mutta otetaan nyt nämä pelkät arvot. Näin pääsemme eroon alati muuttuvista satunnaislukufunktioiden arvoista. Muokataan vielä prosenttiosuudet pikaisesti prosenteiksi. Näin. Aloitetaan lajittelusta. Lajittelussa pyritään järjestämään tietoalueen tietoja siten kenties joidenkin lukuarvojen mukaan, kenties pienemmästä suurimpaan tai suurimmasta pienempään. Kenties haluamme laittaa aineiston aakkosjärjestykseen. Katsotaan hieman mitä tällä voi tehdä. Koko homma alkaa sillä, että klikkaa jokin solu aktiiviseksi, joka on tässä meidän tietoalueessa. Aloitusvälilehdeltä löytyy
Alastovalikko lajittele ja suodata. Täältä ota mukautettu lajittelu. Tähän avautuu tällainen valintaikkuna, missä voit valita minkä mukaan lajitellaan. Ja Excel on arvannutkin, että meidän tietoalue sisältää otsikot. Ja otsikot näkyvät täällä lajitteluperustevalinnoissa. On järkevää aina laittaa sarakkeihin otsikot, koska taas jos meillä olisi 10 tai kymmeniä eri sarakkeita, niin jos täällä on järkeviä nimiä, niin lajitteluperusteen valintakin voi olla hieman hankalaa. Mutta otetaanpa huivuoksi nyt vaikkapa aikuisten liput täällä lajitteluperusteeksi ja laitetaan ne pienimmästä suurimpaan. Painetaan OK-näppäintä ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt todella kävi näin, että marraskuussa on ollut pienimmät myynnit aikuisten lippujen osalta. Suurimmat taas toukokuussa. Voit helposti purkaa tehdyn taulukoinnin painamalla Ctrl-Z eli kumoa näppäintä. Äsken tehtyjä asioita pystyy tekemään ehkä jopa vielä hieman helpommin suodattamalla. Suodattaminen aloitetaan samalla tavalla. Valitse jokin solu tästä tietoalueesta. Mene tähän samaan valikkoon ja paina suodata. Otsikkoriville ilmestyy alasvetovalikot, joista löytyy erilaisia suodattimia. Avataanpa vaikkapa lastenliput, sarake. Täällä olisi pikanäppäimiä lajitteessa pienimmästä suurimpaan, suurimmasta pienempään. Kokeillaanpa numerosuodattimia vaikkapa välillä. Katsotaan minä kuukausina lastenlippujen myynti on ollut välillä 150 ja 200. OK. Ainoastaan syyskuussa. Jos haluat poistaa suodattimia jossakin sarakkeesta, niin laitat vain, että poista suodatin kohteesta lasten liput. Sellaisissa sarakkeissa, joissa on tekstiä, voit hakea tekstin perusteella. Varsinkin jos tietoja on 10 000 eri riviä, niin tämmöiset alkaa loppuu sisältää, ei sisällä ehdot, niin ovat hyvin näppäriä. Suodatuksia voi samaan aikaan olla useita käynnissä eri sarakkeissa. Voit kokeilla itse keksiä erilaisia suodattimia eri kohdissa. Kaiken kaikkiaan suodatustoiminto on näppärämpi kuin lajittelutoiminto. Suodatustoiminnon saa pois päältä painamalla täältä alasvetovalikon auki ja ottamalla suodattimen pois päältä, jolloin alasvetovalikot häviävät täältä otsikoista. Käytetään kaavioiden ja kuvaajien tekemiseen tätä samaa tietoaluetta. Muokataan lipputulot kuitenkin valuutaksi. Noin. Tämä siksi, että kohta tehtävissä kaavioissa sitten lipputulot näkyvät euroina. Ja kaavio ja kuvaaja niin tarkoittaa samaa asiaa tässä yhteydessä. Keskitytään tässä ohjeessa piirtämään kuvaajaa helposti. Excelin voisi syöttää myös manuaalisesti eri kuvaajia. Mutta teemme sen tosiaan automaattisella toiminnolla. Eli valitsen vain nämä asiat, mistä haluan piirtää kuvaajan. Ja haluan nyt piirtää sellaisen kuvaajan, missä kuukaudet ovat vaaka-akselilla ja aikuisten liput tulevat sitten pystyakselille pylväskaavion. Eli valitsen ensin tämän tietoalueen, mistä haluan piirtää kuvaajan. Silloin tänne ilmestyy tänne pika-analyysi-näppäin, jota painamalla
löytyy tällainen kaaviot välilehti. Ja täällä Excel ehdottaakin valmiiksi pylväsdiagrammia, pylväskaaviota. Painan siitä. Ja tadaa, ensimmäinen kaavioni on nyt valmis. Samalla aukeaa kaaviotyökalujen muotoille ja rakennevälineille tänne. Täältä rakennevälineiltä voit tuunata mieleiseksesi tekemäsi kuvaajaa. Itse valitsen tällaisen modernin näkymän. Tämä kuvaaja tässä on helposti tästä kopioitavissa vaikkapa tekstinkäsittelyohjelmaan. Poistetaan kuitenkin tämä äsken tehty kuvaaja painamalla delete-näppäintä. Katsotaan mitä tapahtuu, kun valitsenkin äskeisen lisäksi lastenliput matkaan. Piirretään samanlainen kaavio kuin äskenkin. Tällä kertaa jokaisen kuun kohdalla on 2 palkkia. Siellä on tietenkin aikuisten liput ja lasten liput. Tämä kaaviohan tietysti hyvin näyttää sen, että miten eri kuukausin on jakautunut kävijämäärät. Ja muutenkin kuvaajien tarkoitus on lähinnä havainnollistaa numeerisia arvoja. Kaikki tietohan on tietysti nähtävissä lukuina tuossa, mutta ihmissilmällä on helpompi tajuta tämä asia, kun se viedään tällaiseen graafiseen muotoon. Poistetaanpa vielä tämäkin kuvaaja. Tehdään vielä laajempi valinta kuin äsken. Valitaan myöskin lipputulot matkaan. Piirretään samanlainen kaavio kuin äskenkin. Kaavio näyttää nyt tältä. Nyt tässä ei enää ole oikein järkeä, koska liput ovat kappalemääräisiä, mutta lipputulot ovat tietenkin euroja. Ei ole järkevää yrittää esittää tätä samalla akselilla. Ja muutenkin tässä alkaa olemaan vähän liikaa tavaraa tämän tyyppiseen kaavioon. Säädetään hieman, että saamme tätä luettavampaan muotoon. Tältä kaaviotyökalut-lehdeltä löytyy tämä vaihda kaaviolaji-painike. Painamme sitä. Täältä voisi valita eri tyyppejä tiedon esittämiseen, mutta me olemme nyt kiinnostuneita tästä viimeisimmästä, eli yhdistelmästä. Täällä voit valita jokaiselle eri sarjalle eri kuvaajatyypin. Ja haluan myös esittää lipputulot kakkosakselilla, koska nyt meillä on 2 eri yksikköä. Kävijämääräthän ovat vain paljaita lukuja, mutta eurot ovat tietenkin euroja ja ne tarvitsevat asianmukaisen akselin, eli euromääräisen akselin tänne oikealle puolelle. Ja tämä nyt alkaa olemaan jo hieman havainnollisempi kuin äsken. Tässä on pylväskaaviona lasten ja aikuisten liput. Lipputulot esitetään viivana kutakin kuukautta kohden. Painetaan OK. Kaavion otsikkoon voit itse kirjoittaa. Noin. Eli tästä samasta kaaviosta nyt pystytään katsomaan paljon informaatiota. Saadaan joka kuukauden kokonaismyynti tästä viivakuvaajasta, viivakaaviosta. Samaten näemme kunkin kuukauden aikuisten lippujen ja lasten lippujen myyntimäärät. Ja tämä on vielä kuitenkin luettavissa 2 eri akselin ansiosta. Noin. Poistin tämänkin kuvaajan kuitenkin tässä. Katsotaan vielä yksi tilanne. Entä jos haluaisinkin piirtää sellaisen ympyräkaavion, jossa kuukaudet, mutta ympyräkaavioon piirrettäisiin kuitenkin prosenttien perusteella. Miten valitsen tästä näin, että ei tule kaikki matkaan? Ehkä helpointa on tehdä silleen, että valitsen ensin kuukaudet, sitten painan kontrollin pohjaan
Ja valitsen sitten myös prosenttiosuudet. Ja sitten lisään täältä lisävälileiseltä kolmiulotteisen ympyräkaavion. Täältä voit taas valita mielestäsi havainnollisimman esitystavan. No, kovin havainnoiksi tätä ei enää saa, mutta näin esimerkinomaisesti halusin vain tämän esittää, että miten saadaan kaukana toistaan olevat sarakkeet samaan kuvaan. Kirjoitetaan vielä järkevä otsikko. Noin. Nyt voit siirtyä tekemään kurssin tehtäviä.